Megafiksu on suomalainen keräily- ja varastoautomaatti sairaala-apteekeille. Tuote on kehitetty yhteistyössä farmasia- ja sairaala-alan ammattilaisten kanssa. Keräily- ja varastoautomaatti on hankittu HUS-apteekille tehostamaan varaston tilaa ja varaston kiertoa sekä vapauttamaan työntekijöitä potilaiden pariin. Keräily- ja varastoautomaatti huolehtii lääkkeiden hyllytyksestä, keräilystä ja laatikoimisesta. Se integroituu HUS-apteekin toiminnanohjausjärjestelmään ja näin manuaalinen tiedonsiirto vähenee. Automaatiojärjestelmä lisää lääkehoidon sujuvuutta ja lääkitysturvallisuutta. Lääkkeiden erä- ja vanhenemispäivätiedot siirtyvät automaattisesti. Lääkkeiden vastaanotossa henkilökunta vain huolehtii tuotepaketit kaatokaukaloon. Vastaanotossa tehtävä saapumisten kirjaus tapahtuu täysin automaattisesti. Varastorobotti tunnistaa kaikki tuotteet ja vertaa niitä ostotilauksen tuotteisiin. Ostotilauksen mukaiset tuotteet hyllytetään varastoon tarkoituksenmukaiselle paikalle. Tilaukseen kuulumattomat tuotteet siirretään poistokaukaloon. Saapuneista tuotteista lähetetään tiedot toiminnanohjausjärjestelmään, jossa muodostetaan erolista. Myös lääkepurkkien vastaanotto sujuu puoliautomaattisesti. Sairaalan osastolta tulleen lääketilauksen farmaseuttinen tarkastus laukaisee keräilytoiminnan. Keräily- ja varastoautomaatti kerää osastotilauksen lääkepakkaukset automaattisesti osastolaatikkoon. Jokaisessa osastolaatikossa on oma viivakoodi tunnistusta varten. Automaatti ohjaa osan laatikoista validointipisteelle. Validointipisteelle tulevat laatikot tarkastetaan ja siirretään eteenpäin kannelaittoa varten. Osastolaatikoihin tulostetaan keräilylista ja osoitelappu kätevästi kannen väliin. Vannehtimiskone viimeistelee toimituksen ja laatikko on valmis osastolle siirtoon. Järjestelmästä voidaan myös tilata yksittäisiä lääkepaketteja tai koko tilauksen eri toimituspisteisiin. Megafiksu keräily- ja varastoautomaatti tuo merkittäviä säästöjä tilankäytössä ja henkilökunnan työmäärissä. Samalla lääkitys ja potilasturvallisuus paranee.